Mä oon Stefan Forsen Vantaa Energialta, toimin meillä kehitys- ja analytiikkapäällikkönä ja tämä ohjelmistorobotiikka kuuluu mun tontille. Prosessien tehostaminen on meille tosi tärkeää, että meillä kuitenkin on 330 henkilöä töissä ja suuri osa niistä tekee semmoista työtä, mihin ohjelmistorobotiikkaa voisi hyödyntää. Mun vastaava kollega yhdessä toisessa yrityksessä, niin he olivat tehneet Starian kanssa ohjelmistorobotiikkaprojektia ja sitten siinä Staria otettiin yhdeksi tarjoaja ehdokkaaksi, kun puntaroitiin näitä toimittajia ja olisiko meillä ollut 3-4 niin kuin ehdokasta sitten loppusuoralla, että joista sitten Staria valittiin. Heillä on rautasta osaamista ohjelmistorobotiikasta ja erityisesti nyt tästä UiPath-tuotteesta, mutta myös sitten sen niin kuin koko prosessin läpiviemisestä, prosessien kartoittamisesta ja kouluttamisesta ja sitten toki tästä itse tekemisestä ja ylläpidosta. Meillä on tuossa nämä 10 robottiprosessia tällä hetkellä tuotannossa ja on arvioitu, että niillä säästetään yksi henkilötyövuosia. Tämä tekeminen nyt, mikä on sitten siirtynyt niiltä ihmisiltä roboteille, niin nyt nämä henkilöt pystyy sitten keskittymään niin kuin järkevämpään ja tuottavampaan tekemiseen.